No Veikka, miten meni pelit? Tiedätkö, mä otin vähän video susta. Kun sä pelasit. Mä pistän YouTubeen. Entäs Emilia, miten meni? En mä tiedä. Hei! Miten meni? Miten neluris kävi? Hei, Te tulitte vähän pettyneenä sieltä ulos. Pettymys tuo. Mutta eikö kaksinpelit mennyt aika hyvin? Joo, totta kai. Entäs kenttäkondi? Olis kenttä hyvä? Oli, mutta jos hyönteisistä puhutaan, niin ei. Okei. Okay. Näytä se. Eikö halua erinomaisen lahjan? Anu, Ei. Mitäs Nuutti, mitäs pelit tänään? Jäi. No, erinomaisen lahjan. Miten meni? Mikä se on? Hyvin.